Siinäpä se olisi näiden pikkuisten koiranpentujen emo. Hänen nimi on Lydia. Ja ikä on 3 vuotta. Niin, kilttihauva sinä oot. Aikuisikäisenä sitten ne pikkuset pallerot on about tämän kokoisia, eli 8-90 kiloisia. Et melkoisen kookas tämä aikuinen Leonbergin koira. Et niitä koiranpentujahan on 8 kappaletta tällä hetkellä ja kohta 4 viikkoa vanhoja. Mites lähetätkö siellä terveisiä tolle rokikoiralle Toivalaan ja Galervo 80-selle? Lähetätkö siellä terveisiä niin? Kyllä se taitaa lähettää. Hyvä tyttö on. Kyllä. Mutta ei tästä kummosempia niin. Näihin koiruuskuviin ja tunnelmiin.